Nuija-sota vuosina 1596–1597 oli yksi Suomen historian traagisimmista ja samalla dramaattisimmista aikakausista, jolloin tavallinen kansa nousi kapinaan ylivaltaa vastaan. Tuo aikakausi täynnä valtapolitiikkaa, henkilökohtaisia intohimoja ja verisiä taisteluja avaa ikkunan 1500-luvun lopun Suomeen. Kyseessä on vähän kuin kotimainen versio Game of Thronesista, ja videon lopulla palataankin tähän asiaan. Video keskittyy Nuija-sodan keskeisiin hahmoihin, Klaus Flemingiin, joka edusti ruotsalaisen hallinnon käsiä, ja Jaakko Ilkkaan, joka nousi tavallisen kansan äänitorveksi ja kapinallisjohtajaksi. Nuija-sodan taustalla oli paljon suurempi kuvio, joka liittyi Ruotsin valtakunnan sisäisiin valtataisteluihin. Ruotsin kuningas Sigismund oli samalla Puolan kuningas, ja häntä vastustivat Ruotsissa Karl Herttuan johtamat aateliset. Karl Herttua pyrki kaatamaan Sigismundin vallasta, ja tämä sisäinen valtataistelu vaikutti myös Suomen tilanteeseen. Ruotsin ja Puolan kuningas Sigismund itse asui Puolassa. Suomessa tilanne oli erityisen jännittynyt. Karl Herttua halusi, että Suomen aateliset ja sotilaat tukisivat hänen pyrkimyksiään. Klaus Fleming, Suomen käskynhaltija ja Sigismundin uskollinen kannattaja, puolestaan yritti pitää Suomen Sigismundin vallan alla. Tämä jako kahteen leiriin ei pelkästään ärsyttänyt aatelistoa, vaan erityisesti tavallista kansaa, joka joutui kärsimään jatkuvista veronkorotuksista ja sotilaiden pakkoelättämisestä. Erityisesti kansaa ärsytti linnaleirijärjestelmä, jossa talonpojilta kerättiin veroa, jolla majoitettiin ja elätettiin armeijan sotilaita myös rauhan aikana. Vuonna 1535 Paraisilla syntynyt Klaus Fleming oli yksi aikansa merkittävimpiä suomalaisia aatelismiehiä, ja hänellä oli ratkaiseva rooli Sigismundin tukijana. Flemingin ura oli nousujohteinen. Hän palveli useissa eri tehtävissä, muun muassa laivastossa, ja oli merkittävä sotilasjohtaja. Hänestä tuli Suomen ja Viron käskynhaltija ja kuningas Sigismundin edustaja Suomessa. Fleming oli tunnettu kovista otteistaan ja määrätietoisuudestaan. Hän oli myyttinen hahmo, joka oli tunnettu julmista tavoistaan, törkeästä puhettavastaan ja samalla rahvaanomaisesta käytöksestään. Hän oli yhtä lailla halveksittu niin aatelisten kuin kansan parissa, mutta samaan aikaan sotilaidensa ihailun kohteena. Fleming oli monella tapaa Nuija-sodan sytyttäjä. Hän oli sodan pahis, vaikka hänen tarkoituksensa oli pikemminkin tukahduttaa kapinahenki jo ennakkoon. Hän oli asettanut suomalaiset talonpojat tilanteeseen, jossa nämä joutuivat sietämään Ruotsin valtakunnan sisäisiä ristiriitoja ja sotilaiden aiheuttamaa kurjuutta. Linnaleiriverotus, jossa talonpoikien oli majoitettava sotilaita ja ylläpidettävä näitä, sai kansan raivon partaalle. Fleming vastasi talonpoikien valituksiin kylmänä ja tylysti, mikä vain kiihdytti kansalaisten tyytymättömyyttä. Toinen merkittävä hahmo Nuija-sodassa oli Jaakko Ilkka, tavallinen talonpoika, joka nousi kapinallisten johtohahmoksi. Ilkka syntyi 1540-luvulla Ilmajoella Pohjanmaalla, ja hänestä kehittyi taitava maanviljelijä ja kauppias. Ilkan asema mahdollisti sen, että hän toimi talonpoikien edustajana useissa virallisissa tilaisuuksissa, ja hänen sanansa painoi maaseudulla. Tämä rooli toi hänelle vaikutusvaltaa, mutta myös vastuun kapinallisjoukkojen johtamisesta, kun talonpojat olivat kypsiä aateliston ylivaltaan ja mielivaltaiseen verotukseen. Jaakko Ilkka nousi kansan kapinalliseksi johtajaksi, koska hän edusti talonpoikien toiveita ja pyrkimyksiä. 1500-luvun lopulla Suomen talonpojat joutuivat maksamaan raskaita veroja, kärsimään sotilasjoukkojen mielivallasta sekä sietämään aateliston kovia otteita. On jäänyt kuitenkin selvittämättä, mikä motivoi Ilkkaa organisoimaan ja johtamaan talonpoikaisjoukkoja kapinaan. Hän nimittäin itse oli ratsutilallinen, eli knaapi, joka hyötyi linnaleirityksistä. Ilkan karisma, rohkeus ja paikallistuntemus tekivät hänestä kapinallisten luonnollisen johtajan. Hänen tavoitteensa eivät kuitenkaan olleet mullistavia. Ilkan ja muiden talonpoikien vaatimukset liittyivät lähinnä verotaakan keventämiseen,
linnaleirityksen lopettamiseen ja parempiin oikeuksiin. He eivät halunneet kaataa koko valtarakennetta, vaan pikemmin parantaa omaa asemaansa valtakunnassa. Nuijasota alkoi joulukuussa 1596 Pohjanmaalta. Talonpojat, jotka olivat väsyneitä sortoon ja Flemingin armeijan mielivaltaan, nousivat aseisiin. Nuijasota sai nimensä talonpoikien käyttämistä aseista, erityisesti nuijista. Kapinaan nousseet talonpojat olivat enimmäkseen köyhiä ja heillä oli käytössään yksinkertaisia aseita, kuten nuijat, talikot, kirveet ja muut maatilojen työvälineet. Sodan vastapuolella aatelisten ja Klaus Flemingin johtavat joukot olivat varustettuja raskaammilla aseilla ja panssarein, mikä teki kapinallisten aseistuksen vertailussa vaatimattomaksi. Jaakko Ilkan johtamat kapinalliset tekivät aluksi menestyksellisiä iskuja ja saivat haltuunsa useita alueita. Talonpoikien strategia perustui nopeisiin hyökkäyksiin ja sissitaktiikoihin, mikä teki heistä vaikeasti hallittavia. He onnistuivat aluksi saamaan myös joitakin paikallisia aatelisia puolelleen, mutta nopeasti kävi selväksi, että ilman ammattiarmeijaa ja yhtenäistä suunnitelmaa heidän kapinansa oli vaarassa epäonnistua. Fleming, joka toimi armottomana ja määrätietoisena sotilasjohtajana, oli kuitenkin valmis toimimaan. Hän kokosi vahvan joukon, joka koostui palkkasotilaista ja aateliston tukemista joukoista, ja aloitti kapinallisten kukistamisen järjestelmällisesti. Uuden vuoden yönä tammikuussa 1597 Flemingin joukot kohtasivat talonpojat kapinan kannalta ratkaisevassa Nokian taistelussa. Fleming ensin järkytti nuijamiehiä ampumalla tykeillä ja lähetti sitten viestin, jossa lupasi keskeyttää linnaleirien pakkoverotuksen ja antoi rivimiehelle mahdollisuuden lähteä rauhassa, jos he laskisivat aseensa ja luovuttaisivat johtajansa. Vaikka nämä lupaukset saattoivat olla pelkkää petosta, kapinallisten leirissä syntyi kuitenkin sekasorto, kun osa miehistä halusi tarttua tarjoukseen. Ilkka, peläten joutuvansa luovutetuksi viholliselle, pakeni yön pimeyteen yksin ratsullaan, mikä johti yleiseen pakenemiseen. Koko yön ajan Flemingin ratsumiehet ajoivat takaa ja surmasivat armotta sekasortoisesti pakenevia nuijamiehiä pohjoiseen vievillä teillä, ja arviolta 500 miestä sai surmansa. Jaakko Ilkka yritti paeta, mutta hänet saatiin kiinni. Häntä syytettiin maanpetoksesta ja kapinan johtamisesta, ja tuomio oli kova. Ilkka teloitettiin tammikuun lopulla 1597. Hänen kohtalonsa symboloi tavallisen kansan epätoivoista taistelua valtaa pitäviä vastaan, mutta samalla hänen tarinansa jäi elämään legendana. Nuijasota jatkui vielä tammi-helmikuussa eri puolilla Suomea, mutta päättyi lopulta talonpoikien veriseen tappioon. Nuijasodan viimeinen merkittävä taistelu oli 24. helmikuuta 1597 Santavuoren taistelu Kurikan ja Ilmajoen välissä. Klaus Fleming ei voittonsa jälkeen elänyt kovinkaan kauaa. Hän sairastui ja kuoli äkillisesti huhtikuussa 1597. Flemingin kuoleman jälkeen Karl Herttua pääsi valtaan ja monet Flemingin liittolaiset joutuivat vainon kohteeksi. Albert Edefeltin kuuluisa maalaus kuvaa Karl Herttua vetämässä Klaus Flemingia parrasta. Maalaus perustuu Topeliuksen Maamekirjan tarinaan, jonka mukaan Karl Herttua olisi vallattuaan Turun linnan syyskuussa 1597 avauttanut Flemingin arkun linnan kappelissa varmistaakseen tämän kuolleen. Sen jälkeen hän oli vetänyt Flemingin ruumiista parrasta ja sanonut, jos nyt eläisit, ei pääsi olisi kovin lujassa. Mihin vainaja leski Eppa Stenbock vastasi, jos minun autuas herravainajani eläisi, ei teidän armonne olisi koskaan päässyt tänne asti. Klaus Flemingin ja Jaakko Ilkan tarinat ovat toistensa vastakohtia. Toinen edusti vallitsevaa valtarakennetta ja toimi hallitsijan käsikassarana, kun taas toinen nousi tavallisen kansan puolustajaksi. Molempien miesten kohtalot kietoutuivat toisiinsa nuijasodan kautta, ja heidän elämäntarinansa ovat osa Suomen historian dramaattisia vaiheita. Nuijasota oli raskas isku talonpojille ja vaikutti syvästi Suomen tulevaan kehitykseen. Kapinan jälkeen talonpojat joutuivat kärsimään entistä ankarampia rangaistuksia, ja heidän asemansa pysyi heikkona vielä pitkään.
Karle Herttuan valtaannousu toi lopulta joitakin muutoksia, mutta tavallisen kansan asema pysyi edelleen vaikeana. Jaakko Ilkasta tuli kuitenkin symboli kansan vastarinnalle ja itsenäisyydelle. Hänen tarinastaan on sävelletty peräti 3 oopperaa, ja muun muassa Etelä-Pohjanmaan maakuntalehti Ilkka nimettiin hänen mukaansa. Ilkka ei kuollut vain oman kohtalonsa vuoksi, vaan edusti suurempaa taistelua oikeudenmukaisuuden ja vapauden puolesta, ja siksi hänen nimensä elää edelleen. Klaus Fleming taas muistetaan vahvana ja pelättynä johtajana, joka puolusti armottomasti omaa ja kuninkaansa asemaa. Oliko nuijasota Suomen Game of Thrones? Vaikka nuijasota oli todellista historiaa ja Game of Thrones fiktiota, niistä löytyy yllättäen monia yhteisiä teemoja. Game of Thronesissa suuri osa juonesta keskittyy valtataisteluihin eri sukujen ja hahmojen välillä. Westerosin suurimmat suvut, kuten Lannisterit, Starkit ja Baratheonit, kamppailevat hallitakseen 7 kuningaskuntaa. Vallan tavoittelu on usein brutaalia, täynnä juonittelua, petturuutta ja sotaa. Nuijasota oli kapina Ruotsin vallan alla olevan Suomen talonpoikien ja aateliston välillä. Aatelisto, joka käytti valtaa ja vaati talonpojilta raskaita veroja ja pakkotyötä, oli kapinallisten talonpoikien vihollinen. Talonpojat kapinoivat vastustaakseen kohtuuttomia vaatimuksia ja aateliston sortoa, mikä johti veriseen konfliktiin. Game of Thronesissa yksi tärkeä teema sarjassa on se, kuinka alistetut ja syrjityt kansat nousevat kapinaan, kuten Daenerys Targaryen pyrkimys vapauttaa orjat ja sorretut Essoksen kaupungeissa. Hän näkee itsensä sorrettujen vapauttajana. Nuijasodassa talonpojat nousivat kapinaan aateliston väärinkäytöksiä vastaan. He tunsivat olevansa sorrettuja ja halusivat oikeudenmukaisempaa kohtelua sekä vapautta aateliston vallan alta. Vaikka kapina epäonnistui, taustalla oli halu muuttaa epäoikeudenmukainen järjestelmä. Game of Thrones-sarja tunnetaan äärimmäisestä väkivallastaan ja verisistä taisteluista, kuten Red Wedding tai Battle of the Bastards. Valta ei vaihdu ilman uhrauksia ja paljon verta vuodatetaan eri osapuolten välillä. Nuijasota oli erityisen verinen konflikti, jossa talonpoikia tapettiin massoittain, erityisesti aateliston armeijan toimesta. Nuijasota päättyi verilöylyihin, jossa talonpoikien kapina murskattiin raaasti. Game of Thronesissa on useita karismaattisia ja ristiriitaisia johtajia, kuten Daenerys, Jon Snow ja Cersei Lannister, jotka kaikki kamppailevat vallasta ja oikeudesta hallita. Talonpoikien johtohahmoja olivat esimerkiksi Jaakko Ilkka, joka oli kapinan näkyvä johtaja ja sankarihahmo kapinallisille. Hän johti talonpoikien joukkoja, mutta lopulta hänet petettiin ja teloitettiin, mikä muistuttaa monista Game of Thronesin traagisista johtajahahmoista, jotka epäonnistuivat tavoitteissaan. Game of Thronesissa petos on yksi keskeinen teema sarjassa, olipa kyseessä ystävien, perheen tai liittolaisten pettäminen. Hahmot kuten Tyrion Lannister ja Eddard Stark kohtaavat juonittelua ja petturuutta, joka usein johtaa heidän kaatumiseensa. Nuijasodan loppuvaiheessa tapahtui myös petos. Jaakko Ilkan vangitseminen perustui hänen joukkojensa osittaiseen hylkäämiseen ja aateliston salajuoniin. Kapina oli haavoittuva sisäisten ristiriitojen ja luottamuspulan vuoksi. Vaikka Game of Thrones on fantasiamaailma ja nuijasota on todellinen historiallinen tapahtuma, on niillä yhteisiä teemoja kuten vallan tavoittelu, sorrettujen kapinat, veriset konfliktit, karismaattiset johtajat ja petokset. Molemmat kuvaavat maailmaa, jossa oikeudenmukaisuus ei aina toteudu ja valta saavutetaan usein julmalla voimalla. Kuulit tarinan Suomen nuijasodasta. Sinua saattaa kiinnostaa myös tämä video. Minä olen Herra Besserwisser. Mikäli haluat kuulla lisää tarinoita, tilaa kanavani painamalla tilaa nappia ja paina peukkua ylöspäin. Tavataan seuraavassa videossa.